yksikään viikko ei ole samanlainen kuin toinen. Käytännössä tulevaisuustutkimus, kun sitä tekee käytännönläheisesti, niin se tietysti, ja siis niin kuin tavallaan niin kuin tavoitteena soveltaa, niin silloin ollaan hyvin niin kuin semmoisessa nopeasti muuttuvassa maailmassa, jossa kaikki ne alueet, mitä skannataan, niin niissähän tapahtuu hyvin eritahtisesti asioita. Joten kannattaa niin kuin tietysti seurata aina sitä, missä tapahtuu, ja ymmärtää, että niin kuin tämä maailma muuttuu mieluummin rytmikkäästi kuin, niin kuin mitenkään niin kuin suoraviivaisesti. Ja kun puhutaan siitä, että missä sitä tietoa käytetään, miten sitä rakennetaan, niin tietysti ne prosessit on varmaan hyvin erilaisia riippuen siitä, että minkälaisen niin kuin tulevaisuustutkimuksen metodiikan kanssa on tekemisissä. Mutta sitten se asiakastyö on kaikkein jännittävintä, koska silloin kun ruvetaan hakemaan niitä uusia kysymyksiä, silloin kun edes kysymykset ei ole valmiina, niin se on oikeasti se on kiinnostavaa ja se on vilpittömästi inspiroivaa silloin, kun ymmärretään, että varsinkaan tässä ajassa ei ole tarkoitus vastata vanhoihin kysymyksiin paremmin, vaan löytää ne uudet kysymykset, koska se paremmin vastaaminen vaan ei tässä ajassa riitä mihinkään.